Näin, tervetuloa lehdistötilaisuuteen, ottelu siis Seinäjoelle, jaksoi 02, jaksot 4, 5 ja 2, 6. Kolmostilanteet 17-17. Seinäjoen pelinjohtaja Mikko Vainion pää, miten näet tämän päivän pelin? Sisäpeli oli meidän näköistä, paljon lyöntiä, että vielä tuli paljon laittomia kolmosluukkuun, katsottiin paikkaa ja se aukesi, mutta ei osunut, mutta sisäpeli sillä lailla tyytyväinen, ulkona ensimmäinen vuoro, saatiin nelosesta poikki, seuraava vuoro, olisi pitänyt ottaa koppia, kaksi lyöjä jäljellä, niin kimmerryttivät siinä vastustajalle, annettiin kolme juoksua, että se teki ekan jakson tasaiseksi, mutta ulkopelissä vähän liikaa virheitä, muuten niin kuin mainio esitys meiltä, ja syöttötuomarin kanssa oli todella hankala, että mun mielestä ei ollut millään lailla tasapuolinen tuo metrin korkeus tänään. Miten pahasti sitten Hotakainen loukkaantui, mitä tiedät siitä? No, herra itse tuumasi, että kausi oli siinä. Katsotaan, mitä tapahtuu. Jos nyt vertaat vähän tätä näihin alkukauden peleihin, niin minkälainen peli teitä oli kaiken kaikkiaan? No, 11-15 kotiutus, niin kyllähän se on niin kuin kova se. Ja siellä tuli hyviä lyöntejä. Pikkusen olisi ollut vielä otettavissa ehkä kolmosluukusta, niin kuin sanoin. Mutta hyvällä ilmeellä ja hyvä vieraspeli, en mä osaa muuta sen. Kiitoksia Mikko, aloitetaan sitten kollega takopuolelta, Sami Sirviö. Niin jakso tiukkaa vääntöä, toisella jaksolla sitten vähän ratkesi, miten sinä näet tämän päivän peli? No heikompi esitys kuin viimeksi meiltä selvästikin ja tiedä häntä mistä johtuu, mutta semmosia henkilökohtaisia virheitä ei oikein pelissä mukana. Ja ne maksaa aika paljon, että kuvasti hyvin toi eka jakson loppu, väärä irti kolmoselta. Niin kuvasti ehkä sitä meidän peli tänään, että ehkä voidaan spekuloida sitä eka joksua, mutta kaikista huolimatta, niin kyllä me omaa sisäpeliä hävittiin tänään, että oli nihkeä ja oli huonoja laaduttomia suorituksia, että ihan turha selittää. Niin toisella jaksolla 1-0 johdossa ja näytti siltä, että siltäkö lähtee vähän peli aukeaa, mutta ei se kuitenkaan lähtenyt sitten. No ei lähtenyt joo, että lyhkäinen vuoro tuli ihan lopussa, taittiin saahakin se juoksu ja Seinäjoki on tyypillinen jo tuommoinen joukku, että kun saa yhden, niin sitten helposti niitä tulee lumipallo lähtee pyöriin. Että aiemmilta vuosilta tuttu juttu, että se eka juoksu oli aika tärkeä. Kiitoksia Sämpölle. Otetaan sitten kentän kuningas tänään, eli Jukka-Pekka Vainionpää, 6 lyötyä juoksua, eli nyt kävi hienosti keppiä ja hienoja lyöntiä. No joo, tuossa on ollut muutama peli vähän vaikeeta, ei ole aivan vähän tekniikkavirhettä ollut, mutta nyt se korjattiin, tuossa saatiin reenattua tuossa hyvä pätkä ja nyt pitää jatkaa samaan malliin, mutta oli kyllä meiltä hieno suoritus, että täältä 3 pistettä, niin oli hieno juttu, mutta kyllä vähän harmittaa tuo Hotakaisen homma, mutta katsotaan nyt, miten siinä käy. Niin siellä vähän niin kuin suullisesti otettiin yhteen, oliko tuo miten kuuma peli niin pelillisesti? No en mä ainakaan huomannut, että vastustajankaan, ehkä tuomareidenkaan joo, mutta ei vastustajankaan. Tai itsellä ei ollut ainakaan osaikaarpa. Kiitoksia, ja otetaan sitten kotijoukkueen ykköspalkittu tänään Juha Puhtimäki. Putte, miten sinä näet tämän päivän peli? No vähän sama, mitä Sämpökin sanoi, että ei ollut jotenkin niin kuin jätkät kunnolla pelissä mukana. Ja itse nyt tietysti mukaan lukien, niin itseä kyllä tuosta tarvitsee pois laskea, että pieniä virheitä tuli aika ratkaiseviin paikkoihin. Osa tuli meiltä ja osa tuli tuomareilta, mutta se nyt on tällaista. Pahoihin paikkoihin vaan tulo virheitä. Niin seuraava peli on heti tiistaina, mennään Imatralle ja sen jälkeen kotiottelussa vastassa torstaina Kostin korva, eli ei tätä kannata hirveän pitkään murehtimaan. Ei tokikaan, että nyt hyvät palauttelut pelin jälkeen ja pikkasen mietitään sitä, että miten ollaan ensi peliin valmiimpi. Kiitoksia Putte, oliko lehdistöllä kysymyksiä? Mitäs se Hotakainen olisi se olkapäivä vai miten se on? Hotakaisen olkapäivä, tai kysyttiin, että oliko se olkapäivä vai mikä se oli Mikko? Se on pari vuotta sitten leikattu se olkapää tuosta edestä ja nyt räpsähti tuolta takaa jo. Että todella harmillinen homma. Mies oli viime vuonna kuntouttanut 1,5 vuotta ja nyt päässyt pelaamaan tuohon noin. Toivottavasti itse oli väärässä siinä, että kautin tuossa. Oliko muita kysymyksiä?
No miten Sämpy noista tuomareista sitten jotain muuta vielä? Tuomareista kysyttiin täällä Sämpy kommentoit, kun millään tavalla? Toka jakson avausjuoksu, miltä se susta näyttää? No. Mä en kehtää sanoa tuohon mitään, että tuomarit on pelissä ja kyllä pelillä pitää siltikin voittaa, että ehkä kaikki näki mikä se tilanne on. Onko siihen kunnareen mitään? Miltä se susta näyttää? Sehän meni täysin ohi. Mikä kunnare? Tai se ohitus siis. Sehän meni aivan ohi. Elikö? Niin Anttila oli ennen sua siis. Kyllä. Normi hommia, jotka seuraa totta kai sitä astua. Näin, kiitoksia. Ja onnissa olkoon vielä seinäjoille pisteistä ja lehdistötilaisuus on päättynyt.